eyes of the world have been glued to the city of Harran for the past 2 months, following the outbreak of a previously unknown pathogen. It is not yet clear what has caused this gruesome affliction. The local government's Ministry of Defense erected a quarantine wall shortly after the outbreak. The global relief effort's steady stream of supply drops has sustained what few survivors remain in the city. The Ministry of Defense believes more radical action should be taken to stem the tide of this virus. The question is, are there still non-infected survivors in the city as the GRE maintains? And if so, will the ministry still go through with a stated plan to annihilate the city in an attempt to wipe out the Harran virus once and for all? Whether by way of the virus or the ministry's proposed plan, one thing is certain. Harran's days are numbered. No niin, se on Savadi Kapja. Tervetuloa uuden pelin pariin. Ja tällä kertaa ajattelin kokeilla tämmöistä kuin The Dying Light. Vai onko se pelkkä Dying Light? Nyt en ole ihan sata varma siitä, mutta... Mutta... Syy oikeastaan, minkä takia mä rupesin tätä pelailemaan, oli mun veli, joka kehuu tätä ihan hulluna, että tää on tosi hyvä peli. Ja on... Oikeastaan vaan kontrolleja käynyt täällä sörkkimässä, niin kuin oikeasti tässä on nämä kontrollinappuloita ihan järjetön määrä. Mitä vittua? Kyllähän nämä piti olla. En mä tule ikinä oppimaan näitä, niin kuin, käyttämään näitä kaikkia nappeja. Sen verran, no. Elää nyt vittu ruppee. Seiska ja kasi ja... Nyt pitää käydä etsimässä. Minkään helvetin takia ne ei oo enää... Ei oo mitään hajuakaan mitä nää tekee nää. Hätä tuo. Mikä vittu on player menu? Täppi. No weapons menu. Tätä weapons menu enemmän täppi. Tuo ei mitään hajuakaan mitä nää on. X. Aikuisen. Previous will. Eikö just näin? Next weapon ylös. Tuonne ja pistetään vaikka tuo ja tuo. Ei, mä tulee kuseessa näitä nappien kanssa, kyllä nyt on. Mikä vittu on player menu, pistetään tuo. Nyt on joka napilla joku. Joka napilla joku. Pistetään olisiko se ollut tosta? Speech volume vähän pienemmän. Noin. Ja sen kokeilin, että tää on ilmeisesti zombie. Ja tää on tämä ihminen. Niin mä sen oon vähän käsittänyt. Ja tästä on pelannut 2 minuuttia näköjään. Otetaan pois tää. No, miten tää saan pois? F. Delete save. Enter. Ok. Niin, eli nyt voi aloittaa ihan uudella pelillä. New game. Enter. HUD activated. Commence briefing. Approaching Harran. Data on the subject. Kadir Suleiman. A local political leader hired to maintain order after the outbreak. His brother Hassan died in a disease-related incident before we were able to evacuate him. Suleiman blamed the GRE for Hassan's death.
He stole a highly sensitive file which became his bargaining chip against the GRE, with instructions to publicize it if anything happened to him. Data on the subject, the stolen file. Jump in 10 seconds. It details the incomplete process of synthesizing a cure for the virus. If implemented in its current state, the produced substance may be extremely toxic. Now. Also, the file contains full description of the virion structure. Any attempt to use it would result in countless lives lost. It must be recovered. Current status. Suleiman sent the file to an associate unknown to us, with instructions to publicize it at his command at any time. To counter that, we instituted a citywide communication jam, preventing him from publicizing the file. Your GRE-issued radio can overcome that jamming. It is your lifeline. Do not lose it. Suleiman has since gone underground and begun using a different name. We have reason to believe he now leads one of the two main factions operating within the city. You are to find Suleiman and locate the stolen file in order to save mankind from a disaster of unprecedented proportions. I told you that wasn't a normal drop shoot. Break his legs, then take him to riots. Niin se tähän mä nyt en sitä tuota tiiä. Stop! Loud noises draw. Että. En tiiä tuota, että tähän minun piti sanoa minne ihan... Fall back! Fall back! Ei se mitään, ei se mitään. Se pitää jotta pitää silmiä tehdä. Se puri minua jo. Nyt. Come on, we have to move. Mitä mun pitää tehdä? Let's get him off the street. Let's get him off the street. Tämä muuten alkoi ihan eri tavalla, mitä se äsken alkoi. Get the door open! Nyt tehdään jotain. Hei, mun kaveri. Get sick bay ready. Got a guy with a bad head wound and a bite on one arm. Oh shit, Amir's hurt? No. Amir is gone. But I'm bringing in someone who might still survive. One of us? We'll see. Please wait. City of Haran. Locate Suleiman in the interceptor file. Okay. Press space. You pinch him. You're scared. I'm not scared. Ben! He's a zombie. Onko hän multa leikannut käden muuten poikki niinku tässä Walking Deadissä leikkäs. Sitten yhdeltä vanahalta ukolta jalan poikki. Ah, se alkoi. Miten se äsken hyppäsi tämä yli? Shit, my head. Ah, ei. X. Mä painoin tosta X äsken. Okei. Okay. Pystyykö tässä ovia aukomaan? Nappia painamaan? Ei. Miksi äsken antoi mulle keskinappi, mitä pitää? Lukiks näitä katso?
Mä en muuten tiedä miten tää näkyy, kun ei mulla siis ei oo oikeesti mikään maailman paras näytöohjaaja. Näytöohjaamistahan tää peli on kiinni, tätä toimii ylös. 9.49, eli ei oo omassa ajassa. On ihan pelin oma aika vaan. Turn on. F. Ei kehtoa tanssiksi pistää kuitenkaan ihan vielä. Tai nythän se varmaan kannattaa. Tässä muuten on napit päin peristä taas. Minkähän takia ne ei äsken jäänyt siihen? Crouch on C. Jump on right mouse button. Ei. Aha. Tässä on semmonenkin nappi. No pistetään nyt se esiin. Aha, siellä oli taas yksi. Mikähän tämä on? Onkohan nyt kaikki? No hyppyjä. Crouch, okei. Mulla on aina ihan väärinpäin nää napit, mitä muilla on. Pitäisköhän tuo valoosa, mutta tuosta tainkin kääntää tuonne. Näkkää mitä pimmessä tapahtuu. En tiiä sanoo minä siihen. Mikä tää EF on? You sleep for 3 days like a dead man, then scare children? Off to a great start, 31. Where am I? 31. In paradise, can't you see? Okay, enough joking around. Head to room 190. The boss will brief you. What do you mean, 31? Ask the boss. Samaa minäkin ajattelin, että mitähän se tarkoittaa. Okei, pitäis tuo muuten siirtää tosta sitten vähän pois, vaikka tuo. Tossa on kartta kertani. Mitä mun kädelle tapahtuu? Onko se leikattu poikki katki vai? Miksi nää nyt siinä makkaa? Okei. Täällä ei vissiin juosta. 190. That's your number. Jää vitun 31. Miksi mä oon 31? Mä en halua olla 31. F. Excuse me? Your number. You're the 31st infected. I'm the 18th. Everything is counted here. One fewer doses of antizin. One more new infected. One more runner gone. Okay. Ronaldo. Infected and only 7 runners left. Nyt se sille puhuu tässä teksti. Aika hyvin on tehty kuitenkin tuokin. Mistähän mä? Now he's gonna get Amir's antisin. Mistähän mä numerot nää? Okei. Okay. Ei oo se. No vittu. 18. Sick pay. And you are? Crane. 31. Oh, right. How's your head? My head? Got it. Listen up. Until the boss says so, you are not on the list. So go talk to him ASAP and let's get things moving. Now, if you'll excuse me. Sure. No problemo. I
Eikö mä saa? Kyllä mä tiedän, mä tuon pitää kahta, mitä vittua tuolla teki. Headquarters oikealle. Exit. Kalik, what the hell is the hold up? Alfie, I'm working on it. Mun pitäisi varmaan mennä. 19 kerroksessa, kun tämä niinku on sitten veikkaisin. Ei. Aha. Pelityssä se tähän. Tää on taas näitä, että mä osaan. Headquarters. Workshop. Tähän ruotsalainen ikiliikkuja. Headquarters. Tuolla lukee headquarters. Sitten on kuitenkin exit tossa. Tools. Niin kuin tuolla on tuo kartassa antoi. Ja kun ei... Ensimmäistä kertaa pelasin tämmösiä pelejä. Remember kids roar. Aim for the head. Se on. Ihan hyvä. Ihan hyvä neuvo. Are you the boss? What, am I too young? You got the problem with my age? No, I... You wanted to talk to me? That's better. Do you remember anything? Know what you are? Yeah, I can see this is some kind of shelter. We call it the Tower. Brecken and his runners put it all together a couple of months ago, and we've been here ever since. Hunting airdrops, scavenging, and rescuing people. Yeah, I wanted to thank that girl. Good. Miksi tulla tuossa vasemmassa reidessä oli tykyttä? Your Anderson was totally crushed, by the way. Only thing Jade could salvage was your radio. Oh, great. So can I get that back, please? Actually, I think I need it more than you do. Believe me, pal, that's not the case. Fine. Take it. You know my runners put their lives in danger for guys like you. So now you take the antisin meant for someone else, and you won't even share your gear with us? I don't have time to deal with your bullshit. I've lost contact with one of our guys, thanks to the fucked up radios we're stuck with. Do something for me, would you? I don't want to see you or your precious radio anymore, so go be useful somewhere else. We don't tolerate lazy assholes here in the tower. Hey, be fair, I'm not lazy, I'm just, hey, boss. Save it. That last guy I mentioned, he's only on the 13th floor, but he might as well be trapped in a mine cave. Come back later. And I'm not the boss. Too young, remember? I'm Raheem. Brecken's in charge here. Okay, mä tein sen. Okay, mitäs mä sitten teen? Antakaa mulle tehtäviä. Tehtäviä. I'm not lazy, you little shit. You little shit. Check the lost survivor on the 13th floor. Voinko mä hypäät alas? Ei.
Mitähän tässä tapahtuu, kun kuolee, ja toiseksi ja missä tästä seivata? Thirteenth floor. Kuusi kerrosta alaspäin. Aha, ei mentykään kuin yksi. Sehän oli helppo. Missähän se exitti mutta luki? Se oli siellä. Yksi ylöspäin. Tuonne vasemmalle. No, exitti lukee tuossa. Sitten me hypätään ikkunasta alas. Guards. Okei. Okay. Entäs tuolla? Nyt tuo pallukka ainakin täytyis mennä tuohon. Where do you think you're going? The 13th floor. I'm getting some stuff for Raheem. 13? Shit. That's gonna be some dirty work. But we all got to pull our weight around here, huh? No. No. Sepä oli nopea. Jesus. Okay. How many people died here? Crane here. Where were you? We've been waiting for your report. It's been over 70 hours. I lost my radio for a while. Don't worry, my cover's intact. No contact with the tower's leader yet. Unable to confirm identity. I'm taking steps to blend in. Acknowledged. Time is of the essence, Crane. Remember that. There's one more thing. I got bitten. I've shown no symptoms, but the people here say I'm infected. Then you'd better get your hands on some antizen ASAP. Help! Help! Somebody! What the hell? Mitä tuo? Press shift to sprint. Okei. Okay. Mitä tapahtuu? Miksi tuo on tuo? Näyttää vähän nappia tässä nyt. E ja tuo E ja F vaihtaa paikka. Eikö juuso E kiikko F. No. Katsotaan nyt löytyykö täältä jotta. Mikä tää on tää? Onks tää niinku... Mun hengästystaso niinkö? Mutta varmaan vois hypätä alas. Nyt mä muuten eksyin täs. Täällähän se olikin. Jesus, you all right, man?